Päivä tätä työpistettä. Täällähän sitä työpistellä olla ja vähän rupaatella ja näin nikkästi. Heikka tässä huomenna katsotaan, että olisiko huomenna kalastusta luvassa ja lähettekö huomenna illalla käymään, niin yhdellä koskella ja vähän perhohommia. Ja tosiaan siellähän verkkokaupassa sitten jatkuu. Luuppia lähtöä edelleen -4 ja 50, että luupi perhopuolta vähän kavennettaa ja muuta puolta laajennettaa sitten, niin siellä tosiaan on tarjoukset pyörii ja näin nikkästi. Tänä aamuna tuossa käti aattoni, piti vaihtaa tuo pyörän laakeri ja alapallon niveet, että ne rupes sen verran rupes renkassa väljystä olemaan ja rupes rutisemaan, niin on pakko vaihtaa. Minä olen 10 000 nyt ajanut tuolla pösöllä. Nyt on yli 10 000 jo tullut mittariin, että minun ajulle. Ja kyllä, ei tiedä millä on viimeis vaihtu. Varmaan on aika kuin pyörälaakeri, mutta se nyt ei kallis, mutta siitäpä tuli mielellenikin just tuota aatokorjaamoja eroja, hintaeroja, että Vianorilla on se remontti maksanut yli 300 €. Niin ne pikkusen laittaa siihen niin sanotusti pikkusen niinku. Niillä on se tuntimieräkki, mitä ne sanottaisiin korjaksen männö, niin jonkun arvion kahto tietokoneita 3-4 tuntia. No sitten minä olin vähän semmoista, ei katsi nää nyt Herran Jumala niin pitkään voi. Sitten menin tuonne Iisalmen seilille, niin siellä sanoi, että se on tunti, maksimissaan 1,5 tuntia, jos joutuu vähän pientämään. Ja minä sitten seilillä käätin, niin se oli 120 € osinne. Se työ ja osaat, niin 120 € tullut maksamaan ja 1,5 tuntia mä en suunnilleen siihen hommaan. Joutui vähän sitä laakeria siltä vientämään, vaikka miten, mutta kuitenkin niin hirveitä eroja on, että kun tuollaisella merkki, no eihän vielä norha ole oikeastaan mikä se on rengas juttu, mutta kyllä ne aatiakin korjaa, mutta hirveet on hinnat, täytyy sanoa. Ja mutta Iisalmen selli on minun vakiopaikka aina ollut, missä on käyttänyt, ja sillä on paljon halvemmat. Halavalla tekevät hyvää työ, niin ei sinä mitään. Mutta nyt ei tosiaan, niin ei rutise ennen laakeri siellä. Niin. Tuskin olisi monta kilometriä pystynyt ennen ajamaan, niin olisi hirittänyt kiinni. Ja sittenhän minun piti sanoa vielä tuo työsähköpostiosoite, eli pottukoira@onecare.fi, niin sinne pystytään laittamaan, jos jolla on ihan työasioista, niin se on minun työsähköposti, niin jos tullaan tuotteista kysymyksiä, tuotteista tai mitä tahansa tilaksiin liittyvät, niin sinne voi kaikki laittaa, niin niitä kun laitellaan mulle viestiä ympäri nettiä, niin sinne tänne, pottukoira Facebookki, oma Facebookki, Instagrammi, joka paikka, YouTube, niin minä en niitä oikeastaan pysty reagoimaan niihin mihinkään, että se siellä on se, sitten niin, nyt on työsähköposti, niin sinne voi laitella sitten, jos tullut ihan mitä vaan, niin työhön liittyvä, tänne minä sitten niitä kahtele ja vastaile. Että sinne, sieltä kautta on helpon kysyä. Ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämä kummoisempia, pikkusen rupaattelu ja kohtahan tuo päivä on polukassa ja lähtee kotiin ja kotiin päin hurruttelemaan ja viettämään taas perheen kanssa aikaa. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.